Moi, tässä videossa me hankitaan elyjä palvelimella, joka on minun kaverin. Toivottavasti tykkäätte ja tilaatte tässä videossa. Eikö mennä videon pariin? Noniin, mennään käydään niitä elyproja. Joo. Eli toi on mun kaveri ja sitten ehkä mun kaveri tulee jossain vaiheessa. Toinen kaveri tänne. Niin joo. Mennään sentiin. Älä ihmettele miksi mulla on elytrat, mutta ei achievementtia. Koska kun mä joinasin tänne, niin mun kaveri, se mun toinen kaveri, eli Frocke King, antoi mulle nää elytrat ja diamond kamat. Vähän nää windsarket on ite kerättyä. Raketit on kans ite kerättyä, ainakin jotkut. Ei ihan kaikki. No, mä tässä etsin niitä ensityjä. Mä löytän semmonen kohta, missä vois olla niitä. Mä en droppaa mitään. Mä ottaa mun dropin. En mä varmaan droppaa mitään. Mä en saa painaa vaan siitä puusta tai no, mulla on ees se. Aha. Aha. Toi oli aika... Tulla me lennettiin sikapitkälle. Missä mä oon? Mä jossain 2000 blogissa ja eikä oo vieläkään löytänyt yhtäkään. Tässäkin on vielä rakennettu. Otto! Käydä tässä rakentaa, kun en mä ollut täällä kauhean kauan. Oh, no. Olkaa noin seuraamaan. Varmaan koko loppuajan. Mä voisin kans joo. Elikkä kun mä kuvaan tätä, niin on keskiviikko ja tää tulee teille sitten joskus lauantaina, perjantaina tai sunnuntaina, en mä tiedä. Tai maanantaina. Niin. Riippuu vähän miten kerkee editoida. Mä en tiedä mitä mä tässä jäppäisin kun lentelisin tässä Huono puoli on se, että nää on raketteja ykkösiä. Niin, nää voi loppua kesken ja sitten on vaikea löytää kotiin. Aha. Nyt lennetään. Huge. Olisi jossain 4000 blogissa. Mä en löytänyt yhtäkään. En yhtäkään. Joo, Daydimeri on semmonen kaverin lisäämä juttu vaan. Ja jos te kuulette Discordissa, niin se on vaan mun toinen kaveri tulee tähän puheluun, että ja mä oon Defenillä, koska mun kaveri ei halunnut olla videossa mukana, niin mä menin Defenille. En tiedä tuleeko siitä ääntä, kun en oo ihan varma, mut siitä varmaan tulee. Sitten kans milloin tulee entsity?
Ihan sikakaukana enkä löydä yhtäkään entsiä. Tuossa on getaway. No. Anonyymi. Tutta, joo. Sitten kans näitä perusjuttuja, vaikka tulee vähän, vaikka mä en oo tehnyt 2 viikkoon videoa, vaikka ei oo ollut koulua. Mutta nyt tulee vielä hitaammin, koska on koulua. Ja mulla on huomenna niinku sellainen niinku, mulla on huomenna oikeastaan 5 tunnin päivä vaan. Ja sitten ensi viikolla on 6 tunnin päivä huomenna, koska mulla on ensi viikolla valinnaista. Niin. Tässä voi sitten vaikka tehdä mä voisin tehdä jonkun renton videon, missä mä vaan niinku PvP tän. Jos puhun jotain. No Winteria alkaa loppua. Onko mun Barcelona lisää? Mä en oo vieläkään laittanut sitä minimappia. Onks se shippi? Ja shippi. Mikä toi on? No. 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 Voi lentääkään. No eikö tää minimappi auttaa vähän se? Jotenkin. Onko tässä? Tässä on shippi. Musta tuntuu, että tänään ei varmaan luutattu ees. Ei oo. Lunge 3. Mulla on toi jo. On toikin. Ota noi elyt. Oi on hyvä. En mä tarttee. Joo, oli tappa. Lämpäs. Mä saan nyt. Otan täältä nää potionit kans. Taas. Kyllä mä jotain luuttia voi vielä löytää varmaan. Okei, otan tuon. Tonkin mä otan ihan mielelläni. Noita mä en mä noita ota. Silk Touch! Yes. Silk Touch V2. Mä tarvitsen nyt 2 lungeakaan. Mä pidän noita armor. Sitten joku semmonen. No. Nope. Arsuunto.
No mä en tiedä kauheasti, kun mä tulin vasta kun hetki aikaa sitten vai... Mä tulin eilen. Nyt retkavat on nyt bedbombasin, niin ei siinä kestä kauaa. Tiedätkö mikä olisi kivaa? Ja kyllä mä tiedän missä on Traijolekin. Tai no, en mä nyt silleen tiedä, mutta tavallaan. Se on niinku tässä näin. No oikeesti yhtä. Tuleeko tästä pikkuhiljaa vastaan? No. No shitting. Nyt mä löydän ketaveita, niin mä oon kokattu. Jos en löydä ketaveita. Mä en tiedä kuinka monta elyä mä kerään. Mut varmaan joku parit. En mä tarvitse. En tiedä. On vaan nyt sen takia, että on niinku kivaa. Jos menee vaikka elyt rikki, voi ottaa vaulla. Voi vitsi, tiedätkö mitä mä unohdin? Mä unohdin Dragonheadin. Mut ei sillä varmaan. Se on getaway. Saanko mä mennä muuten? No mä otan nää kortit ylös, jos mä en löydä nyt syystä. 5, 2, 1. Anna meille noita vanhoja viestejä, noin on siitä. Oikeastaan mä teen noin 5, 2, 1, 3, 2 ja 8, 8, 5, 7. Nee. Toteamin. Mä oon lentänyt aika kauan. Ei tullut yhtään mitään. Sen Elytrojen jälkeen. No kyllä sekin meni. Täh? No. No. Mitkä ne koodit oli? Siinä on niinku 1000 blokkia. Mä tässä Endermanien kanssa selviin.
No, yhdet vedet on varmaan ihan tarpeeksi. Sitten vaikka voisi kans kerää ehkä tehdä mun basen vähän niinku, kun sinne pitäisi saada villagerei. Nee. Mä en nyt yhtään halua riskeeraa. Vähän pelottaa. Yksi. Nää blogit saa sit luvan riittää. Kyllähän voi mainaa lisää. Yes. Kaivan tosta nopea lisää. Lolla. Nyt kato tuota. No, ehkä. Oh my gosh. Sorry. Three.
Tuolla. Se on se getaway. Mä menen tuolta. Lähempänä. Ei enää pitkä matka kuitenkaan oo. Niin. Joo, No. Pitää mennä varmaan jonnekin Afrikaan, että mä saisin jotain. Tuolla on getaway. Tuolla on getaway. Käy varmaan viemässä tiimin pasalta. Tos. Ja... No niin, mennään. 1 eltra on varmaan ihan tarpeeksi, ei me tarvita enempää. Ja sittenhän me voitais vielä jotain pikkusta tehdä. Toi on farmi, joka ei toimi. Ja mikä tosi? You have no home. Bed. Pitää päästä mun poselle, niin mä saan sieltä sitten vähän lisää noita raketteja. Mutta sinne on nyt vaan vähän matkaa. Tämä on ihan sika pitkä matka. Jos mä heitän tonne PR:lle. Hetkone. Joo. Pitää gold farmilla olla. No ei tää kauhean paljon tee. Silti. Jos mä pääsen tiimin baselle nopeammin. Joo. No. Mä tiedän. Joo. No. Voidaan päästä tuonne tiimin baselle. Joo. Niin. Joo. Ja. Mä tässä niinku voisin vaikka vähän tehdä tässä jotain pientä juttua kanssa, kun menen tonne, että mä vioinaan.
Okei, nyt Let's Play. No. No. Tää video alkaa varmaan olla tässä. Kiitos kaikille, jos katsoitte. Muistakaa tykätä ja tilata. Ja nähdään seuraavassa videossa.